No niin, joulukinkku on selätetty raivokkaalla otteella ja nelosjakso alkaa Liigapörssin osalta, joten lähdetään katsomaan. Kyllä, kyllä. Uusi jakso alkaa ja se kelpaa tässä kohtaa oikein hyvin ja nollista lähdemme jälleen kerran tuttuun tyyliin liikenteeseen ja tavoitteena totta kai voitto. Ja tässä välissä nopea shoutout jokaiselle pelaajalle, joka löysi tiensä tänne YouTube-kimpan puolelle, minkä pistin tähän nelosjaksoon pystyyn. Siellä on minun lisäkseni 18 pelaajaa, ja se on äkkiseltään arvioituna 18 enemmän, mitä odotin. No ei nyt ihan sentään, mutta hyvä kun olette löytäneet, sankoin joukoin jää hallille, ja ei muuta kuin onnea peleihin. Ja pääpaino videoilla on edelleen tossa meidän 11 hengen kaveriporukan kimpassa, mutta siinä vaiheessa kun on pistelaskujen aika, niin otan kyllä erityisnostoja tuolta YouTube-kimpan puoleltakin. Mutta sepä siitä nyt, hyvät naiset ja herrat, tämän nelosjakson aloittava kokoonpano. Kyllä, kyllä. Eli tällaisella kokoonpanolla liikenteeseen ja kaksi IFK-pelaajaa sen takia, koska otteluohjelma IFK:lla näytti suhteellisen helpolta, vaikka helppoa otteluohjelmaahan ei nyt ole olemassakaan, mutta siitä huolimatta kaksi IFK:ta ja tarkoitus olisi, että ne pelaa nuo 7 peliä vähintään ja ehkä lisää. Sundista en mene takuuseen, koska en osaa odottaa, onko se täysi farssi vai tuoko se jopa pisteitäkin. Ja ihan eka jengihän näytti tältä, siellä oli Luke Martin, mutta sepä ei ollutkaan peleillä, niin sit meni paletti uusiksi, siinä lähti samassa Banamani pois ja tilalle tuli kalliimpi Ville Koivunen, koska Sundi oli niin halpa. Pyörittelin eri vaihtoehtoja, oli Tepsin Teissalaa muun muassa ja Banamania, et sitten olisi saanut kalliimman pakin, eli Nikun tai Dastun, koska ne molemmat oli saman hintaisia, mutta halusin välttämättä nyt kokeilla kahta IFK:ta, niin päädyin Sundiin, saa nähdä, oliko siinä mitään järkeä. Ja sitten Ilvekset pitäisi pelata nuo kaikki yliviivatut pelit, eli aika monta ennen kuin vaihdan ne pois, ja Glendeningin ympärillähän minä tätä joukkuetta rupesin rakentamaan. Eli se oli pommin varma juttu, että Glendening on pakko saada, enää en anna kilpailuetua muille sillä, että en pitäisi Glendeningia joukkuessani. Ja vikana Ville Koivunen, no se pelaa noin 7 peliä, ei ole mitään sen kummempaa tässä taustalla. Ja nyt on kestänyt jo aivan liian kauan, joten mennään vihdoinkin ekaa pelipäivää kohti, kaikki muut paitsi Kallevaris pelaaja Adam Glendening kapteeniksi. Ja meillehän tarjoiltiin täysi kierros, eka peli oli Mikkelissä ja OJ:n ryhmä otti 3 pinnaa Lahden pelikanssista. Ja Pelsu teki ekan maalin aika semi-alussa, sen teki Lubos Horki, ja mikä ihmeellisintä, Schnarri oli syöttämässä ja kukaan ei ottanut Pörssiin yhtään mitään, ei edes pelikanspena tästä pelikanssin ainoasta maalista, joten mikäpä siinä, peli on 0-1. Ja ensimmäistä erää on minuutti jäljellä, Jukureiden ylivoima ja meidän kimppaan tulee tämän jakson ensimmäiset pisteet, nimittäin Puistola passaa Jormakalle ja Jormakka sniperoi tosi laadukkaalla kudilla pelin tasoihin ja Jussi otti Patrick Puistolan syöttöpisteen. Peli on 1-1. Ja toka erässä Jukureiden toka maalin tekijä Niilo Romppanen ja olihan muuten liigauran avausmaali, joten onnea maalista ja ei ollut vaikutuksia tällä Pörssiin, joten menkäämme eteenpäin. Ja sitten tulee Jukureilta todella hyvä takakarvaus ja latu on auki. Tämä eka tilanne ei mene maaliin, mutta lopulta Otto Ville Leppänen lyö ribarit sisään ja peli on jo 3-1, oli tyylikäs tuuletus myös pakko sanoa ja ei vaikutuksia Pörssiin. Ja ottelu viimeinen maali, Jukureiden 4-1 maali oli siinä mielessä harmillinen, että 3 eri pelaajaa meidän kimpasta otti puolustaja Oliver Larsenin syöttöpisteen ja tässähän pelailtiin jonkun aikaa, kunnes mentiin videolta tätä katsomaan ja todettiin, että kermana kakun päällä tämä syöttöpiste tuli vielä täydellisestä röökimaalista, se kimpos sieltä pelikanspelaajan luistimesta ja just meni maaliviivaan yli, mutta no, maali mikä maali, 4-1 Jukurit voitti.
Ja sitten Vaasaan Sport nollasi Lukon, ja tämä kelpaa, koska Lukko-ukkoja kuitenkin löytyy kimpastamme jonkun verran, ja no, mitähän tästä nyt sanoisi, tässä on Mike Tinatsin maali, ja Sport otti 3 pistettä, sepä siitä, mennään eteenpäin. Ja sitten Nordis, minulla pelasi Juha Jääskä ja Toni Sund, IFK. Ja tässä ekan erän ylivoimaa IFK:lta, Jääskä Melartille, Melart Ikoselle, ja Ikosen screameri puhuu takanurkkaan, joten tämän jakson ensimmäinen tehopiste minun osaltani on tosi asia, nimittäin Juha Jääskä syöttöpiste. Kiitos tästä, oikein loistavaa toimintaa, ja voitteko kuvitella, Putte otti tähän Ilari Melartin syöttöpisteen, peli on 1-0. Ja tässä tulee Kerhon tasoitusmaali. Ja yleensä kun HPK tekee maalin, joutuu sanomaan, että ei vaikutuksia pörssiin, mutta tällä kertaa uskokaa tai älkää, tällä oli vaikutuksia, nimittäin Antti Pihlströmin legendan syötön otti Jake kiinni ja peli on 1-1. Ja tässä Sund jatkaa kiekkoa eteenpäin ja se päätyy Talberin lapaan. Talber syöttää sen Kasper Lundellille ja hän tekee liigauransa ekan maalin, joten oikein paljon onnea tästä maalista. Ja tähän merkattiin Miro Väänäselle kakkossyöttö, vaikka se Sundille kuuluu. Ja kesti ihan pirun pitkään ennen kuin se Sundin nimin muutettiin. Ja tässä vaiheessa ainakaan, kun minä tätä äänitystä teen, eli pisteethän ovat siis kerenneet tulla totta kai ennen näitä äänityksiä, koska äänitän aina pelin jälkeisenä päivänä nämä pätkät, niin tässä vaiheessa en ole vielä liigapörssiin saanut Toni Sundin pisteitä, mutta olen luottavainen, että sieltä ne tulevat. Ja se oli aivan saatanan sekavasti selitetty se homma, joten pahoittelut siitä. Ja tässä tuli muuten Kasper Lundellin liigauran toinen maali, eli samalla kun tekee ekan maali, niin samako se on tehdä toinenkin heti perään, ja IFK johtaa jo 3-1. Ja ottelun viimeinen maali, IFK 4-1, sen tekee Joonas Rask. Tämä oli ihan tämmönen tyylikäs ja rauhallinen hyökkäys HIFK:iltä, näytti jotenkin tosi helpolta, ja peli 4-1, ei vaikutuksia pörssiin, mutta Toni Sund otti kuitenkin plussaa. Se kelpaa, GG. Ja sitten Nokia Arenan huumaa. Minulla pelasi Adam Glendening ja Simon Stranski. Ja oli muuten ennen ekaa maalia ihan hyvät mähinät tässä. Tän jälkeen meni varmaan puoli Suomea istumaan jäähyaitioon. Ja nyt siihen ensimmäiseen maaliin. Ja senhän tekee Ilves Matias Mäntykivi. Ja nyt voin paljastaa sen, mitä en videon alussa sanonut. Eli Semi viime hetken vaihdolla vaihdoin Mäntykiven pois ja Stranskin sisään, kun tajusin, että Stranskihan on vain 10 000 kalli. Niin otin sitten Stranskin, mutta no, aina voi jossitella jos ja jos. Ja no, Hanski otti joka tapauksessa tuon maalin kiinni, peli 1-0. Ja tässä tulee Tepsin tasoitusmaali, asialla Leevi Teissala. Heti mies osuu Tepsin paidassa ja Malekin nollapeli pois, se on Hirvosen joukkueessa, eipä muita vaikutuksia, peli 1-1. Ja seuraava maali tuli vasta vikan erän alussa 18 pelisekunnin kohdalla, Ilveksen ylivoimaa. Siinä Glendening vetää blokkiin, mutta Emeli Suomi onneksi hoitaa homman kotiin hyvällä kudilla, ja Adam Glendening syöttöpiste juuri näin. Hyvä Glendening, ja Mäntykivikin otti syötön tähän, joten Hanskilla on jo 1+1 Mäntykiveltä, ja ihme, kukaan ei ottanut Emeli Suomea meidän kimpastamme. Ja olisi tämä Ilveksen seuraava maali periaatteessa voinut jäädä tulemattakin, siinä Mäntykivi jatkaa Suomelle, ja Suomelta todella tyylikäs viimeistely, joten Hanskilla on jo Mäntykiven 1+2 kasassa, voisi rauhoittua tuo mies, ja Joona Ikonenkin otti syöttöpisteen ja se on peräti 3 eri joukkueessa, peli 3-1. Ja tässä vaiheessa olisi voinut kuvitella, että Ilves marssii voittoon, kun peli on 8 minuuttia jäljellä, mutta Tepsi kaventaa 3-2. Maalilla ei vaikutuksia pörssiin, paitsi totta kai itse otin Glendeningin ja Stranskin miinukset luonnollisesti, peli 3-2. Tässä tulee osoitus siitä, että jääkiekko peli kestää 60 minuuttia, nimittäin Tepsi tasoittaa kuin ihmeen kaupalla. Peli on 3-3, ei vaikutuksia pörssiin, mutta oli siellä Glendening toki miinuksilla. Hienoa, peli 3-3 jatkoille. Ja sitten jatkoilla on Lauritsen saamassa jäähyn jääkiekon pelaamisesta, ja tämän siirretyn rangaistuksen aikana Ilves iskee. Glendening vetää, ei mene, nyt kiekossa Stranski, ja täydellinen syöttö Koditekille maanmiehelle takatolpalle, Koditek tekee maalin, ja Stranski ottaa syötön, ja Glendening ottaa plussan, joten oikein mukava osuma ja lopetus tälle pelille, ja Koditekin maalinhan otti kapitaan kiinni, GG, Ilves voitti. Sittenpä olisi vuorossa Kouvola, ja tää peli hieman nosti huurun tasoja 2 eri syystä. Eka syy on se, että en ottanut Dastuta joukkueeseen, ja toinen syy on se, että pari muuta kyllä otti Dastun joukkueeseen.
Ja tässä KK:n eka maali, tässä nyt ei vielä mitään, ehkä olisi voinut torjuakin tuon, Emanuelson teki sen, en tiedä häirihtikö nuo Saipa-pelaajien mailat tuossa vähän maalivahtia, mutta joka tapauksessa peli 1-0. Saipa-pelaajia yllätys pörssistämme ei löydy, mutta niin tai näin, tässä tulee Saipan 1-1 tasoitusmaali. Ja toka erän alussa KK iskee pelin 2-1 asialla on Dastu, ja no okei, se on vasta yksi maali, ei ole syytä vielä niin kuin hätiköidä, vasta yksi maali, se olisi kuitenkin jossain vaiheessa tullut Saipa vastassa ja kaikkea tätä, peli 2-1. Ja tämän maalin siis otti Hanski sekä Sanetsio, ja maalin lisäksi Sanetsio otti myös Koblisekin syötön, kuten myös Aatsikin. Ja jos en tietäisi, että tämä seuraava tilanne on Saipan alivoima, en uskoisi, että tämä on Saipan alivoima, siis tämä on alivoima. Houli puuhastelu sentään ja KK:n ylivoima. Sillä lailla peli on 2-2. Ja jos tuo äskeinen KK:n ylivoima oli bullshittia, niin tämä se vasta bullshittia onkin, nimittäin Jaa Edua Dastu ja aivan järkyttävä lämäri ja illan toinen maali. Se yksi maali olisi kyllä riittänyt, miksi teitte toisen. Mutta joo, oli aika hyvä veto ja toinen maali siis Sanetsiolle ja Hanskille ja Sanetsio otti myös Koblisekin toisen syötön, kuten myös Aatsikin. No mutta eteenpäin, sanoo Jutila lumessa. Tässä Saipan taso maali oli semi röökinen ja no ei siitä sen enempää, peli on 3-3. Ja sitten KK on neljäs maali, onko siellä syöttämässä Koblisek? Kyllä. Onko syöttämässä Dastu? Kyllä on. Eli toisin sanoen 0+3 Koblisekilla Aatsilla sekä Sanetsiolla ja puolustajan 2+1 Sanetsiolla sekä Hanskilla. Ja pitää myös muistaa se, että Hanskihan otti mäntykiven 2+1 tuossa Ilves-ottelussa. Ja nyt hyppäämme Saipan maalin yli, koska maalikoosteesta puuttui tämä maali. Ja normaalisti kun näin tapahtuu, käyn keskeltä ottelutallennetta sen etsimässä, mutta eipä ole ottelutallennettakaan saatavilla, ja näitä maaleja oikeasti unohtuu näistä maalikoosteista vähintään kerran per kierros. En tiedä mistä se johtuu, mutta näillä mennään. Ja pelihän meni rankkareille asti ja rankkikisassa nähtiin kokonaista yksi maali, se oli KK:n vikavetäjä Jaa Edua Dastu, siitä vaan peruskuti ranteella, ja Sanetsiolle ja Hanskille vielä parit ekstra pinnat voittomaalin myötä, KK voittaa. Ja toka vikapeli Raksilassa, ja tää oli melkoinen vuoristorata, minulla pelasi Ville Koivunen. Ja tässä välittömästi Jypin eka maali, tosi laatu one-timer Cardinalilta, ja ainut joka tähän pisteitä otti oli Pena, Nikun syöttöpiste, peli on 0-1. Eikä mene kauan, niin tulee 0-2. Tässä on Malisella jotenkin todella ovella tuo tarjoilu viereen Puustisella, ja siitä on ihan mukava tehdä maali. Ja otti muuten Niku syöttöpisteen tähänkin maaliin, eli 0+2 Penalla kasassa, kuinkas muuten. Ja ei muuta kuin toiseen erään, siinä Banaman vetää ja rebound tippuu maalin eteen, josta Ville Koivunen jumalauta my man tekee maalin, juuri näin, loistavaa toimintaa, ja Banamanin syötön otti Illu sekä Pena, mutta mitä väliä maalin teki Ville Koivunen, peli on 1-2. Ja tässä Jypin 1-3 maali, se on osastoa aivan sama, mutta se oli kuitenkin Eetu Peltolan kauden avausmaali, joten let's go. Ja tästä emme kauan, niin Kärpät kaventaa, niin Critchi heittää tommosen päänkorkusen lätyyn ja Teemu Turunen jotenkin sen taikoo maaliin, en oikein tiedä miten. Ja normaalissa tilanteessa kukaan ei tuosta varmaan maalia tekisi, mutta Turunen tajusi, että perkele lättyhän tuli Richin lavasta, niin tästä on parempi maali tehdä. Ja Putte otti Richin syöttöpisteen, peli on 2-3. Ja heti vikaerän alussa Jyppi tekee 2-4, jostain tosi pienestä raosta se kiekko tiensä verkkoon löytää ja ei vaikutuksia pörssiin. Ja tämä Kärppien 3-4 maali, sen tekee Connor Banaman ja tämä on luokkaa vahinkomaali, varsinkin kun maalin otti Pena sekä Illu kiinni. Ja jäähykin loppui samalla sekunnilla kun kiekko ylitti maaliviivan, eli toisin sanoen plussaat tuli pelaajille loistavuutta, peli on 3-4. Ja Kärppien 4-4 tasoitusmaali Atte Ohtamaa ja kauhea lämäri kilometrin päästä ylänurkkaan, juuri näin, ei vaikutuksia pörssiin, peli 4-4. Ja jatkoajalla Arttu Hyry ratkaisee tämän ottelun ja ihan torjuttavissa oleva kuti, ja Hanskihan otti tämän maalin kiinni, ja Hanskilla oli valmiina tulossa jo kunnon megakierros siellä, niin olisit nyt voinut torjua tämän, Kärpät voittaa. Ja vikapeli Porissa, Ässät voitti rankkareilla Tampereen Tapparan. Ja Isomäki räjähtää ekan kerran jo 2 minuutin kohdalla, kun Feetu Knihti laittaa pelin 1-0, ja Hirvonen otti tähän Jesse Jyrä Joensuun syöttöpisteen, peli on 1-0. Ja tästäpä ei tarvi mennä kuin 2 minuuttia eteenpäin, kun Puhakka tasoittaa pelin, ja syöttämässä oli Illun Halloran ja Penan Heikki Liedes, peli on 1-1 heti ekan erän alkupuoliskolle.
Ja seuraava maali tuli toka erän heti alussa Ässien ylivoimalla. Ylivoima kesti muutaman sekunnin, kun Viitala painaa aivan sairaan lämärin. Tuossa en tiedä, jääkö jopa se Ohtamaankin lämäri kakkoseksi. Peli on 2-1, ei vaikutuksia Pörssiin. Tapparakin tekee oman maalinsa erikoistilanteesta, eli ylivoimalta. Siinä kemiläisen piiska puhuu tuttuun tyyliin ja Putte otti Levitsin syöttöpisteen. Peli on 2-2. Ja sittenpä voidaankin skipata suoraan rankkareille ja vielä tarkemmin viimeiseen rankkariin. Aleksi Heimosalmi oli ainut, joka maalin teki rankkareista ja 2 pistettä jäi Poriin. Euforia on Isomäellä todellista. Nyt mennään pisteisiin. Ja tässä tulevat pisteet ja 44 pistettä. Mut hei, pitää muistaa se, että 6 pistettä pitäisi minulle olla vielä lisää tulossa, koska Sundin syöttöpiste on liigan sivuille korjattu, mutta se ei ole liigapörssiin vielä tullut, joten sitä jäädään odottelemaan. Ja Penallakin oli muuten Sundin joukkuessa, eli Penallakin käytännössä 70% pitäisi olla, mutta katsotaan nyt. Ja kattokaa hanskia, 108 pistettä, siis 108 melkoinen avaus jaksolle jumalauta. Ja siellä oli siis Dastuuta ja Mäntykiveä ja Hyryn yhdellä maalillakin 24 pistettä, aika kova skore. Eipä siinä, 108 pistettä. Ja nyt historiallisen ensimmäisen kerran katsaus myös YouTube-kimpan puolelle, mitä siellä on tapahtunut, ja ihan ekana se, että blurrasin nuo nimet tosta keskeltä, koska välttämättä kaikki eivät halua nimeään julki, mutta anyways, Himasen suojatit, 78 pistettä. Ja täällä oli toi Dastuun sairas setti, ja sit oli Suomen pari maalia ja Teissalankin onnistuminen, eli ihan hyvä kierros sieltä suunnalta, Himasen suojatit. Ja toinen bonarinosto on vielä tämä 5. sija Paten gängi, nimittäin 33 pistettä Miroslav Svoboda, siis maalivahti 33 pistettä, tuo on aika harvinaista ja aika kova tulos. Ja vielä yksi nosto, ja se on se, että 19 joukkuetta on tässä kimpassa, ja meillä on yhteensä 8 Kallevarista. Siis oikein mukava nähdä tämä Kallevaristen invaasio, mies on legenda, en voi kuin suositella sitä valintaa. Ja ei kun kohti seuraavaa pelipäivää, ja en tiedä miten hyvin se sinne kotikatsomoihin erottuu, mutta tuntuu, että ääni ei ole tänään lähtenyt mihinkään, joten toivotaan, että ääni ja puhetaito palautuisi tuossa seuraavassa klipissä, eli huomispäivänä. Mutta hetkinen, meillä on pelaaja uutinen, nimittäin Ville Koivunen ei ole kokoonpanossa, joten ennenaikainen vaihto heti ekan kierroksen jälkeen, ja tässä oli vaihtoehtona Mäntykivi tai Koditek Ilveksestä, niin päädyin vanhaan luottoratsuun Mäntykiveen, ja tää soti tietyllä tavalla minun periaatteita vastaan, koska normaalisti en ota samasta joukkueesta 2 pelaajaa enempää, nyt on 3 Ilvestä, mutta Ilveksen otteluohjelma oli niin houkutteleva, niin pakko tähän oli tarttua. Ja tässä tämän päivän kokoonpano, kaikki muut paitsi Kallevarista tuttuun tyyliin pelaaja Glendenin kapteeniksi. Ja jälleen kerran, täysi kierros, eka peli Mikkelissä, 10 maalin ilta, eli siellä on leipää ja sirkushuveja tarjoiltu, ja OJ:n tuntien myös ehkä vähän Big Mackejäkin. Ja kotijoukkue ei viivyttele 2 minuutin kohdalla, Otto Ville Leppäseltä todella tarkka, ja pienestä kulmasta lähtevä rannelaukaus yläkulmaan 1-0. Ja melkein heti tämän jälkeen alkaa kimpassakin tapahtua, nimittäin Puistolan ajo siihen luukulle, ja Jussi otti tästä itsellensä maalin, peli on 2-0. Ja tästäkään ei mene kauaa, kun sieltä Oliver Larsen antaa tommosen Sami Nikumaisen täydellisen avauksen Patrick Puistolalle, ja Puistola pistää pelin 3-0, ja pelattu vasta 4-21, ja Jukurit johtaa jo 3-0, ja Jussihan otti siis toisen maalin jo Patrick Puistolalle, ja Oliver Larsenin syöttö 3 eri joukkueeseen, eli aika harmillinen tämä pelin alku. Ja tästäkin vain pari minuuttia, niin KK tekee vuorostaan maalin, ja peli on jo 3-1 heti pelin alkuun, ja kyllä kun puhelin värisi jatkuvasti, kun se ilmoitti näistä maaleista, niin joka kerta yhtä pelonsekaisesti sai tämän lähetyksen avata, ja siinä vaan piti toivoa, että älä ole Dastuu, älä ole Koblisek, älä ole Larsen, älä ole Puistola, ja tällä kertaa se ei ollut onneksi kukaan noista. Mutta se on laiha lohtu se. Tässä nimittäin eka erässä KK on ylivoima. Dastu antaa kiekon Tardiffille ja Tardiff vetää tottakai maaliin, joten Sanetsio ja Hanski syöttöpiste Dastulle. Ja tää KK on ylivoima on vähän niinku Jypin YV. Jos Jyppi tekee YV-maalin, siellä on Niku aina mukana. Jos KK tekee ylivoimamaalin, siellä on aina Dastu mukana. Peli 3-2.
No mutta, ekan erän loppu ja Jukureiden ylivoima. Kiekossa Puistola, kiekko Jormakalle ja jatko Huhtasella ja sitten toi Huhtasen syöttö vai mikä ikinä onkaan menee suoraan maaliin, joten Patrik Puistola, kakkosyöttö, very nice. Ekassa erässä 3 tehoa Jussilla kasassa. Aika sanoisin jopa, että naurettavaa, mutta onneksi on hei vaan Jussilla. Peli on jo 4-2. Ja eka erän lopussa KK tekee 3. maalin ja tää on ensimmäisen erän 7. maali. 4-3 on nyt peli ja maalinhan teki tottakai Radek Koblišek, yeah yeah. Sanetsio ja Aatsi otti tästä maalin itselleen, tämä erä oli täysi katastrofi. Mutta huolimatta tuosta sekopäisestä ekasta erästä, niin toka erä oli maaliton. Tää on 3. erä, Jukureiden 5-3 maali, ja tässä on KK:n 5-4 maali, ja sitten vikamaali 6-4 tyhjiin, ja näillä 3 vikalla maalilla onneksi ei ollut vaikutusta pörssiin, nimittäin tuo eka erä oli riittävän sekopäinen. Sitten olisi vuorossa Jyväskylä, ja taas HPK kävi 3 pistettä hakemassa Jyväskylän reissulta. Ylivoimalla HPK johtoon, sepä siitä. Ja toka erässä Jypin ylivoima, turkulainen Nikulle, Niku vetää ja kiekko jää siihen Puustiseen, mutta se jatkaa sen Gardinerille, joka one-timeroi kiekon maaliin, joten Sami Niku syöttöpiste, se on Penan joukkueessa, mutta ei voi kyllä olla vihainen, koska Sami Nikun uroteot eka jaksossa muistetaan vielä vuosikymmentenkin päästä. Jypin 2-1 maali on ihan sama, ja tämä kerhon 2-2 tasoitusmaali ei ole ihan sama, vaikka minun puolesta tämä olisi kyllä voinut jäädä tulemattakin. Siinä Pilström antaa Martellille ja Danik Martell. Peli 2-2. Jussi otti tämän maalin kiinni ja Jake otti Antti Pilströmin syöttöpisteen. Peli 2-2. Ja kerho 2-3 maalintekijänä Roni Ahonen. Ja viimeisessä erässä Jyp tasoittaa maalintekijänä vanha luottoratsu Sami Niku, jumalauta. Siis se syöttöpiste, se oli vielä ihan jees, sen pystyin katsomaan sormieni läpi, mutta tätä maalia en pysty. 1+1 penalla kasassa Sami Nikulta ja jatkossa Sami Niku ihan rauhassa, ei tarvi riehua. Sit voi riehua, kun joskus otan sinut takaisin joukkueeseeni, peli 3-3. Ja minuutti 15 ennen loppua halli hiljenee, nimittäin HPK ylivoimalla 3-4 maalia, maalintekijänä hän on Danik Martell, eli Jussilla Martellin 2 maalia kasassa, ja pitää muistaa myös se, että edellisestä pelistä hän sillä tuli se Patrik Puistolan 2+1. Ja sitten Raumalle, minulla pelasi IFK:n Juha Jääskä ja Toni Sund. Ja IFK pelaa toisen pelin putkeen todella vajaa miehisenä, mutta tässä alussa se ei ainakaan menoa haittaa, nimittäin Eetu Koivistoinen vanhanaikaisella peli 0-1, ja kerrankin meidän kimpasta kukaan ei ole ottamassa näitä Eetu Koivistoisen maaleja kiinni. Ja sanoinko aikaisemmin tällä videolla, että näistä maalikoosteista puuttuu jumalauta koko ajan maaleja, niin puuttui tämä IFK:n 0-2 maalikin, mutta siitä huolimatta tässä se tulee. Toni Sund, my man, lähtee kiertämään, syöttö Raskille, jatko Koivistoiselle ja täysin yksinäinen Koivistoinen kiekko maaliin. Toni Sund, syöttöpiste, jumalauta. Ja 2 peliin Toni Sund, molemmissa peleissä syöttöpiste, se on 2 syöttöä enemmän mitä odotin, joten kiitos todella paljon Toni Sund, IFK 0-2. Ja myöhemmin toka erässä Lukko kaventaa 1-2, mutta tuomari näyttää välittömästi no goal. Maalintekijänä olisi ollut Steven Chandrick, ja uusinnastahan tätä katsottiin videolta, ja sieltä mies kädellä kiekon maalin tökkää, maalia ei hyväksytty, ja kun miettii, että Chandrickhan oli Jaken ja Aatsin joukkueessa, niin varsinkin siinä valossa 110% oikea tuomio. Ja tässä tulee Lukon 1-2 maali, tää oli jopa ihan oikeakin maali, ja oli Jääskä miinuksilla, perkele. Ja tässä 2-2 tasoitus asialla Sebastian Repo, ja Steven Chanrick hän oli tässä syöttämässä, eli Jakelle ja Aatsille sieltä syöttöpiste, peli 2-2. Ja sitten Lukko 3-2, Revon 2. maali tähän iltaan, oli Jääskä jäällä, mutta ei tuu miinusta, koska ylivoima maali, ja 4-2 Linus Nyman, ei vaikutuksia pörssiin, Lukko voitti, GG. Ja seuraava peli Lahdessa, 5-2 Pelsu voitti, ja jotta tästä videosta ei tule 3 tunnin mittaista, katsotaan tästä vaan pääpointit, ja ensimmäinen on tämä Pelikanssin 2-0 maali, sen tekee nimittäin Tim Lindfors. Mies sai ekan näytön paikan liigassa, ja heti osu, heti ekassa liigapelissä, onnea maalista.
Ja sitten skipataan suoraan Pelicansin 4-1 maaliin. Siellä on kultakypärä Ryan Lash, puden mies kentällä, syöttö Carsonille ja tajuton lälly yläkulmaan, joten Putte otti syöttöpisteen Ryan Lashille ja oli kyllä melkoinen tämä Carsonin laukaus. Ja en tiedä uskotteko mihinkään ihmeelliseen tai yliluonnolliseen, mutta jos ette usko, niin nyt on syytä alkaa uskomaan, nimittäin Pelsun 5. maali Ryan Lash tekee tyhjää maali. Jumalauta, iskuareena räjähtää, kauden eka maali miehelle on tosi asia. Nyt on kaikki nähty. Putelle 1+1 Ryan Lashille ja Pelicans voittaa 5-2. Ja seuraava peli kisaa puistossa ja tätä peliä odotin kuin kuuta nousevaa. Siellä pelasi minulla 3 Ilves-ukkoa ja Saipa vastassa. Ja Ilveshän tekee ekan jo 4 minuutin kohdalla. Glendening avaa, Mäntykivi ei ihan saa kiekkoa, mutta kattokaa mikä luistelutyö Mäntykiveltä. Kaikki keltamustat kattoo vaan vierestä, kun sieltä tulee vihreä salama ja sen jälkeen etukulmasta kiekko sisään. Matias Mäntykivi, my man! Ja Glendening syötti, my man! Joten saman maalin pakin syöttö ja hyökkäjän maali, kunnon jackpotti. Ja Joona Ikosen syöttö 3 eri joukkueeseen, mutta aivan sama. Ja seuraava maali tuli vasta toka erässä. Tässä Meskanen pelaa kiekon Palveelle ja Palve laaseroi sen takaa yläseen. Ja Palveen maalinhan otti Hirvonen kiinni valitettavasti. Ja Illu otti Meskasen syöttöpisteen, aika yllättäväkin haku. Peli on 0-2. Ja tästä ei mene minuuttiakaan, kun Ilves tekee seuraavan maalinsa. Peli 0-3. Ja asiallahan on Simon Stranski. My man! Eli jokainen minun 3 Ilves-ukostani on nyt saanut tehopisteen. Maali ja syöttö. Simon Stranski, kiitos. Ja videolta hän tätä katsottiin, mutta kyllähän se nyt päivän selvä maali on, jos Simon Stranski sen tekee. Kiitos Ilves. Ja 0-3 siis se. Ja seuraava peli Tampereella ja katohan vaan Vaasan Sport 3. Ja meidän kimpastamme vain 1 pelaaja otti tehopisteitä liigapörssiin ja se oli Putte ja hänen Anton Levitsinsä, nimittäin 2 syöttöä Anton Levitsi. Ja tässä niistä ensimmäinen, Anton Levtsi tekee Anton Levtsi asioita. Siinä eka mies vipuun ja sen jälkeen rystyltäkin pystyy laittamaan tosta sporttipelaajien läpi tonne Tuulolalle ja Tuulola kaventaa 1-2. Ja toinen syöttö tässä, ylivoimalla Christian Tanus is back. Jumalauta, mies on palannut peleille, siinä on liigapörssin luottomies takavuosilta, siis budjettihankinta, vähän niin kuin joku Mäntykivi. Jos ette saa kalleinta, ottakaa Mäntykivi tai Tanus ja tulostakin saattaa tulla. Mutta joo, Sportti teki sitten tosiaan 2-3 ja otti 3 mukaan Tampereelta, aika kova tulos. Ja vikapeli Turussa, Tepsi Kärpät. Ja ekan tekee TPS, siitä Teissalalta jalkakynät ja pari sekuntia myöhemmin sama mies pääsee täysin tyhjään maaliin laittamaan kiekon ja kapitaan otti tähän Markus Nurmen syöttöpisteen, peli 1-0. Ja tästä 2 minuuttia myöhemmin Banaman tasoittaa ja tuo rystyveto nyt ei olisi kyllä maaliin saanut mennä, varsinkaan kun Illu ja Pena molemmat otti Banamanin maalin tästä. Ja sitten muuten ottaa Markus Nurmin vetoja, kun kontentti kuningas Richi tulee ja jyrää 100 yli. Ja aika hyvin Nurmikin ton taklauksen otti, nousi heti esimerkiksi ylös, mitä nyt ei välttämättä aina häneltä voi odottaa. Hyvä niitti Richi, peli jatkuu. Ja sitten muuten Nick Richi sai rankkarinkin tässä pelissä tästä tilanteesta ja vielä sai tässä pelattua maalin eteenkin kiekon, mutta no ei maalia ja rankkaristakaan ei maalia. Ja tästä ei mennyt minuuttiakaan, kun Kärpät teki 1-2, Junttila ohjasi ja Banaman 1+1 täyteen, otti siis syöttöpisteen tähän valitettavasti Illulle ja Penalle. Ja sitten hyppäämme 3 maalin yli, koska maaleja oli niin perkeleesti ja niillä ei ollut mitään väliä. Tässä Markus Nurmen 3-4 maali Tepsille ja Nurmen maalin siis otti kapitan kiinni ja nyt on Markus Nurmella jo 1+1 kasassa. Ja aivan toisen erän lopussa ylipäällikkö Nick Rich is back, nimittäin siellä ruvetaan mukiloimaan Markus Nurmea oikein kunnolla, yeah yeah! Saattaiskohan tästä olla ulosajo tulossa, sehän voi olla. Ja Putelahan on muuten Nick Richin joukkuessa ja tämmöset saatanan tempauksethan on yksi syy, minkä takia hän ei enää liigapörssin joukkuessani ole. Mut joo, Nurmi on kunnossa onneksi ja pelit jatkuvat. Tykkään siitä, miten intohimoisesti TPSn pelaajat puolustivat Markus Nurmea. Richi varmaan mietti, että onpa saatana softi liiga, kun mukiloin tossa justiinsa parhaan pistemiehen eikä kukaan tullut edes puhuttelemaan. Mutta joo, Richi ulos. Hei hei, Richi.
Sitten siellä välissä oli Teemu Turusen rankkari, ei maalia, ja tässä 3-5 Anttila lyö tyhjiin viimeisen niitin, ja Arttu Hyryn syöttöpisteen tähän otti Hanski. Peli päättyi 3-5. Ja pisteiden aika, ja 63 pistettä, oikein hyvä, ja pientä nousua ylöspäin. Tohon 113 minun kokonaispistepottiin on lisätty se 6 pistettä Tonin Sundilta, mikä tuli ekalla kierroksella. Se korjattiin näiden pelien aikana liigapörssiin, ja sama oli myös Penalla ja Putella, heilläkin oli Sundi. Ja eniten pisteitä Jussi 101, siis mitä ihmettä, ekalla kierroksella Hanski yli 100 ja nyt Jussi yli 100. En muista, onko meidän kimpassa koskaan aikaisemmin 2 peräkkäisellä kierroksella tullut 100 pisteen kierroksia, mutta nyt ainakin on, siis kovaa actionia ja tässä pitäisi olevinaan pysyä mukana. Ja sit vielä pari nostoa YouTube-kimpan puolelta. Eka on kärkipaikka, lentävä kalakukko. Äsken oli siellä 13, nyt on siellä 1, koska 98 pistettä siellä Ilvesukot osuu oikein. Jokainen ja Marttelin pari maalia, 98 pistettä, eli ei kauas jääty 100 sielläkään. Ja toisena nostona ja vikana nostona tältä kierrokselta tuo kakkosjengi VHC. Ja tämä sen takia, että siellä on Atte Ohtamaa, 29 pinnaa ja ekalla kierroksella 30 pinnaa, toki kapteenina, mutta silti on aika kova, että keskimäärin 30 pistettä kierroksesta, niin se on aika hurja tulos ja joutuuko tässä itsekin jopa Ohtamaata miettimään. Se on aikaisempina kausina joskus ollut joukkueessani, mutta tällä kaudella kärppäpakit ei ole jostain syystä kiinnostanut oikein, ei ole luottamusta ollut tai jotain sellaista, mutta Ohtamaa is back in business. Ja ei muuta kuin seuraavaa pelipäivää kohti, kokoonpano ei muutu ja se pysyy Ilves-pakin rinnassa. Jälleen kerran täysi kierros ja eka peli Raksilassa Kärpät Tappara. Ja Tappara tekee ekan maalin tässä, Levitsi tekee Levitsi juttuja ja ribarit lyö sisään Camper ja Puttehan otti tähän Levitsin syötön ja Karhusen nollapeli penalta pois, peli on 0-1. Ja Tappara tekee 0-2 alivoimalla Philip Granat ja ei se tuo vaikeampaa ole, luistelet ja teet maalin. Aika vapaasti sai kyllä tulla sieltä, peli 0-2. Ja Kärppien kavennusmaalin tekee Connor Banaman, kylläpä kyllä. Tässä kohtaa mietiskelin vain pelaajavalintojani ja naureskelin sille, että onpas Banaman nyt elämänsä peli kunnossa, kun et sitä joukkueeseesi ottanutkaan luonnollisesti. Joka pelissä maali saatana, illulla ja penalle siis Banamanin maali. Hyvät naiset ja herrat, Arttu Hyry, ja tää maali on ehdolla vuoden savukkeisimmaksi röökipulla munkkimaaliksi. Siinä Hyry vetää lämärin ja se kimpuaa päätylankin kautta Christian Heljankoon, ja Heljankon kautta menee maaliin. Todella tyylikäs maali, ja Arttu Hyryn maalinhan otti Hanski itsellensä, joka johtaa meidän kimppaamme. Peli on 2-2. Ja Kärppien 3-2 maalin tekee Atte Ohtamaa, ja onneksi tässä meidän kimpassamme ei ole Ohtamaata kenelläkään, muuten olisi nimittäin tämän alkujakson aikana saattanut mennä vati nurin, mutta Ohtamaa taas maali, saanko tässä vastauksen kysymykseen, jonka aiemmin esitin, kannattako mies ottaa joukkueeseen? Ja Kärppien 4-2 maali, ja senhän tekee Connor Banaman, ei saatana oo enää todellista edestämä, tää on jo huono vitsi, mennään eteenpäin. Ja loppu vielä Anttila 5-2 tyhjään maalin, ja ihme kun ei ollut Connor Banaman, mies Kanadasta, Mr. Beginning, jumalauta, hattutemppu täyteen illulle ja penalle, no ei nyt sentään onneksi. Ja sitten Nordikselle minulla pelasi Juha Jääskä ja Toni Sund. Ja IFK tekee ekan maalin ylivoimalla ja asialla uusi mies, Vincent Mahler. Ja eikös Pena ollut perkele tän ukon joukkueensa ottanut, niin totta kai se silloin heti osuu. IFK 1-0. Ja tässä Valtteri Kakkoselle kauden eka maali, ei vaikutuksia pörssiin. Ja Sportin kavennusmaali, jipii. Ja IFK:n 3-1 maali, siinä maaloja vetää ja seuraa oman ribarinsa ensiluokkaisesti ja laittaa kiekon maaliin, eli Penalla 2 maalia tältä mieheltä ja otti muuten myös saman maaliin Vesalaisen syötön, mikä yllätys, itse otin Sundin plussapisteen, oh my god, sehän on liigapörssipisteessä mitattuna kokonaista, puolikas puolustajan syöttöpiste, peli on 3-1. Ja loppuun vielä Lehterän loistavasta tarjoulusta Teemu Talberg laittaa kiekon tyhjiin, peli 4-1 ja Juha Jääskä otti syöttöpisteen, eli sain kokonaisen yhden hyökkäjän syöttöpisteen tästä pelistä. Se on todella laiha lohtu, mutta on sekin parempi kuin ei mitään. Ja sitten HPK Saipa, ja tästäpä riittää oikeastaan nuo 3 kerhon maalia. Ja tässä Danik Martel tarjoilee Nenoselle ja Nenonen one-timeroi, ja Jussi otti tähän Martelin syöttöpisteen.
Ja pitkään näytti siltä, että eipä tässä ihmeitä tapahdu, kunnes peliä oli joku 0. jotain sekuntia aikaa, niin Danik Martel päätti, että laitetaanhan pelitasoihin. Eli sieltä Jussille 1+1 täyteen ja Sanetsiolle Aleksi Mustosen syöttöpiste ja Saipa ei 3 pistettä, ei vaan saa, siis voittaminen pelottaa yksinkertaisesti niin paljon. Ja jatkoajalla maalin tekee totta kai Danik Martel 2+1 Jussille täyteen, sellaista kivaa. Ja miettikää, 0. jotain sekuntia kun olisi Saipa pidempään kestänyt, niin olisi 2 maalia jäänyt tulematta. GG! Ja seuraavaksi Ilves KK, ja minulla pelasi 3 Ilves-pelaajaa, ja tässä tulee muuten KK:n 4. maali tyhjiin, sen tekee Radek Koblisek, eli Aatsille ja Sanetsiolle tästä maali, ja enempää ei katsota tästä pelistä, koska vituttaa tämän Ilveksen housuun paskominen tässä kohtaa, kun päätin ottaa 3 pelaajaa tästä joukkueesta, ja aiemminhan sanoin, että ei ole tapana ottaa 2 pelaajaa enempää samasta jengistä, ja tää on just se syy, koska jos se sinun jengisi ei osu, niin silloin tulee kyllä katastrofikierros. Mutta joo, KK, isot 3 pistettä, onnea siitä, ja sitten Raumalle. Ja pelissä tuli 7 maalia, mutta siitä huolimatta vain 1 maali toi pörssiin jotakin, ja se oli tämä Pelsun 0-2 osuma, nimittäin asialla on Mr. Ryan Lash. Mitä ihmettä, 2 pelissä putkeen maali, nyt on maailmankirjat sekaisin, Putte otti tämän maalin kiinni, ja enempää tästä pelistä en aio tarinoida, mennään eteenpäin, peli kans voitti. Ja toka vikapeli oli Turussa, vähämaallinen ottelu, Tepsi voitti sen jatkoajan jälkeen ja pörssiin kukaan ei saanut yhtään tehopistettä. Tässä tulee TPS:n tasoitusmaali ja jatkoajalla kun näin, että Leevi Teissala teki maalin, niin mietin taas vähän pelaajavalintojani, että olisiko pitänyt mennäkin vähän toisella versiolla, mikä oli mielessäni, mutta siitä myöhemmin vähän lisää. Tepsi voitti. Sitten Poriin, Ässät voittaa. Ja Ässien ekan maalin tekee Jesse Joensuu, ja sehän löytyy Hirvosen joukkueesta, peli 1-0. Ja Ässien 2-0 maali ei tuonut pörssiin mitään, mutta ojan takaiselta ihan hieno suoritus kiekko ilmasta haltuun ja sen jälkeen neppaa sen yläriman kautta sisään. Ja sitten Ässät 3-0, maali oli aivan sama. Ja Jukureiden 3-1 maali, sieltä kulmasta, nollakulmasta itse asiassa Puistola heittää kiekon maaliin, totta kai. Ja Jussi otti tämän maalin itsellensä ja ei muuten tääkään maali sitten ollut MTV-katsomon virallisessa maalikoosteessa. Sanoisin, että aika käsittämätöntä alkaa olemaan tämä touhu. Ja Jukureiden 3-2 kavennusmaali ylivoimalla Huhtaselta tuttu one-timer ja tähän otti Puistola syötön eli Jussille 1+1 täyteen sieltä. Ja onneksi se on ainoastaan Jussilla meidän kimpastamme ja ei riitä. Jukureiden loppukiri Ässät voitti, ja nyt pisteisiin. Ja tässä ne tulevat 17 kappaletta, ja tää on todella surullista. 5 pelaajaa pelas, ja 17 pistettä, siis täydellinen farssi. Ja se, mikä tässä 3 kierroksen aikana on vetänyt huuruun, on pelaajan valinnat, mistä olen pari kertaa tämän videon aikanakin maininnut. Ja en sano tätä nyt sen takia, että kyseiset pelaajat ovat onnistuneet, vaan aivan oikeasti oli todella lähellä, että joukkueessani olisi ollut Teissala ja Banaman. Onko molemmat onnistuneet? No kyllä on. Ja koska ne oli niin halpoja, niin sitten pakiksi olisi Glendeningin kaveriksi saanut joko Nikun tai Dastuun. Ja onko molemmat onnistuneet? No kyllä on. Mutta ei, kun piti ottaa Jääskä ja piti ottaa Toni Sund perkele, mutta ehkä ne vielä osuu, sieltä on IFK:lla Saipa tulossa vastaan ja Ilvekselläkin on HPK seuraavassa pelissä. Mutta jos jälkiviisastelulla voisi pärjätä, niin olisin silloin varmaankin kärjessä, mutta näytöt puhuvat puolestaan ja ne ovat kasa paskaa. Eniten pisteitä Pena, 73 kappaletta, oikeastaan ainut pelaaja, joka tässä niin kuin jotenkin pääsi juhlimaan. Ja siellä oli toi Vincent Marleon onnistuminen, ja sitten oli Banamanilta hyvät 21 pistettä, ja Karhunenkin maalilla toi 11 kappaletta, ja 73 pistettä, suurin pistepotti. Ja sitten taas loppuun katsaus YouTube-kimpan puolelta, ja meillähän tuli 1 uusi pelaaja lisää, 20 pelaajaa on täällä, se on tuo kakkospaikan kärkikynäjoukkueen omistaja, ja heti 53 pistettä sieltäkin, eli statement on laitettu pöytään. Ja toisena nostona taas kerran VHC:n joukkue, joka meni kärkeen, koska Ohtamaa, siis kattokaa tuota Ohtamaata, joka kierroksella tähän nelosjakson alkuun aivan järjettömiä pisteitä. Ja sitten rullalla vähän alaspäin ja katseet sijalle 17, nimittäin Saukkopojat otti tältä kierrokselta eniten pinnoja, 60 kappaletta, siellä oli Satakunnan pakkipari Matin Mikko ja Abdi, jotka toi eniten pisteitä, ja sit oli näköjään Wernblumikin joukkuessa, se on pelikiellossa tosiaan, mutta 60 pinnaa eniten pisteitä tältä kierrokselta YouTube-kimpan puolelta.
Mutta joo, tästä jatketaan ja eihän tää hyvältä näytä. Tekis mieli tehdä hirveä läjä vaihtoja, mutta katsotaan nyt rauhassa tää Ilves ja IFK. Ja todennäköisesti, jos hätäisiä vaihtoja tekisin, niin ottaisin sieltä jonkun Nick Richin, joka on 8 pelin pelikielossa. Ja sitten siihen päälle ottaisin Saipan pelaavan maalivahdin ja ihmettelen sen jälkeen, että miksi ei tule pisteitä jumalauta. Eli nyt katsotaan rauhassa tää Ilves ja IFK. Kävi miten kävi, ei se nyt paljoa huonommin ainakaan voi mennä. Ja tähän loppuun. Hyvää uutta vuotta kaikille, hyvästi!